Hertsilä. Eli tässä ollaan, nuorisokanava Hertsilän taajuuksilla. Ja nyt meillä pitäisi puhelimen toisessa päässä olla mies, joka tavoitettiin tuolta Etelvästä. Pitääkö paikkaansa? Onko Robini paikalla? Kyllä on. Hei hei. Hieno juttu, että tavoitettiin sut näin torstaina. Kyllä, kyllä. Saanko tarkalleen kysyä, missä päin tällä hetkellä oletkaan? Että tuota? Mä oon tällä hetkellä Tampereella, mä oon nenäpäivä treeneissä täällä. Kyllä. Kerkeet sä vielä ennen pohjoisen Lapin livekeikkoa, niin käydä vielä niin kuin muissakin tapahtumissa sitten? No itse asiassa meillä on nyt silleen, että me lähdetään täältä Tampereelta tänään ajamaan Helsinkiin vielä sit huomenna aamulla on promopäivä, kun tulee toi uusi paperilennokki sinkku ja sitten vielä illalla tai ilemalla tullaan vielä sitten tänne Tampereelle takas. Sitten on nenäpäivä ja sitten tullaan vielä Tampereelta, sitten varmaan menee ehkä yöhön, niin tullaan vielä Helsinkiin ja sitten lähdetäänkin aamulla sinne Haaparantaan päin, että tämmönen pikku keisi tässä näin. No kuulostaa siltä, että sulla ainakin tähän viikkoon toimintaa mahtuu. Että. Joo, kyllä. Mutta todella hienoa, sä oot tulossa tänne meidän kotikaupunkiin, eli ollaan tässä rajalla, Tornio, Haaparanta. Ja täällä paljon on kyselty yhtä asiaa. Oletko aikaisemmin käynyt Ruotsissa keikalla? Itse asiassa en ole ikinä. Norjassa on itse asiassa vetänyt sen Justin Bieberin lämpärinä 3 kertaa. En ole itse asiassa ikinä Ruotsissa. Ruotsin laivalla on kyllä joskus, mutta en tiedä lasketaanko sitä. No sitä ei varmaan. Sitä ei varmaan niinkään lasketa, että on. Mutta se on hienoa, että pääset tänne meidän alueelle. Täällä nuoriso on tosi innoissaan ottamassa vastaan ja on kyllä tosi kiva. Ja se mikä tuntuu olevan, että mä uskon, että tulee myöskin olemaan ruotsalaisia faneja, koska he myöskin tulevat sitten varmasti mielellään katsomaan tätä keikkaa. Joo, se olisi kyllä kiva. Kyllä. Se on jotenkin tosi hauska nyt, kun on toi uusi setti nyt, että meillä oli 3 vai 4 viikkoa sitten, niin meillä oli levyjulkkari keikka ja nyt sit alkaa virallisesti 16 tour, että ihan tosi hyvin meningin niinku liikenteessä justi, ja nyt on ehkä tämä meidän setti on muuttunut niinku kaikista eniten, mitä se on muuttunut nyt niinku 2,5 vuoden aikana, että oikeastaan niinku tosi paljon uusia biisejä, totta kai vedetään myös vanhojakin ehdottomasti ja näin, mutta sitten on myös tullut paljon uusia lava-elementtejä ja sitten on enemmän biisejä kuin aikaisemmassa setissä. Kyllä meillä on niinku tosi hyvä keikkasetti ainakin nyt mun omasta mielestä, että ehdottomasti kannattaa tulla kuuntelemaan, jos vaan ollaan paikan päällä. Mä uskon ihan samaa, ja tuossa mitä mä kävin vähän varkain YouTubessa vilkailemaan, että hän näyttää myöskin siltä, että kun ollaan tuommoisissa sisätiloissa, niin tämä keikkasetappi näyttää kaiken kaikkiaan tosi makealta, että mä uskon, että joo, kyllä. Tulee olemaan myöskin mukavaa touhua, että jos vaan samoilla linjoilla mitä katoin, niin hyvältä näyttää, että siellä tullaan varmasti saamaan myöskin visuaalisesti ja valokuvauksellisesti hienoa materiaalia keikoilta. Ehdottomasti, kyllä. Aivan upeaa. Sä kerroit myöskin, että huomenna siis tulee uusi single julkaissaan. Kerroitko näin, että Joo, kyllä. Eli huomenna julkaistaan paperilennokki sinkku ja siitä tulee myös sit musavideo ulos samalla. Ja tosi innoissaan kyllä siitä, että meillä on nyt tehty, laulettu se biisi uudestaan, ollaan saatu siihen vielä vähän potkua lisää ja näin, että kyllä on niinku tosi hyvä meininki, ja justiin ollaan musavideokin käytiin kuvaamassa, että me kuvattiin 2 päivää Jaakko ja Kusti Mannisen kanssa, meillä oli Malmin lentokentällä kuvattiin, ja sitten kuvattiin vielä Oripään lentokentällä semmoisia lentokohtauksia, että sitten musavideostakin tulee kyllä tosi hieno juttu, ja näin, että tosi kivaa kyllä. Odotan huomista. No todella hienoa. Me myöskin mielellä odottelemme sinua tänne rajalle saapuvaksi nyt tulevana lauantaina. Elikkä ei muuta. Me toivotamme sulle sinne kuvauksia ja harjoituksia, niin oikein mukavaa vielä torstai-illan jatkoa. Ja me isolla porukalla olemme sua vastassa sitten lauantaina täällä. Ja kello 18 Suomen aikaa siis starttaa Robin Live Aspen Halli. Ja show tulee pitämään kyllä sisällään ainakin ennakkoperusteena mukana hyvää meininkiä. Eikö näin pidä Robin paikkaansa? Ehdottomasti, kyllä. Kyllä. Me toivotetaan täältä koko tiimin kanssa sulle oikein mukavaa viikkoa.
pysy virkeänä ja iloisena ja tavataan hyvissä merkeissä sitten lauantaina täällä Torniossa, Aspenilla, Tornion Haaparannalla ja sitten valtava spektaakkeli varmasti tulee olemaan tuo Rovaniemen Lappi-areena, koska katsoin päivän tilannetta, niin näyttää menevän Rovaniemen ihan ennätyslukuihin, että siellä jo yli 3000 nuorta on tulossa, joo, että mä uskon, että tulee kyllä, tosi makea keikka. Mutta me toivotetaan sulle oikein hyvää ja tietysti me jatketaan tässä musiikillisesti Robin Neon-biisillä eteenpäin, niin oikein mukavaa iltaa sulle sinne Tampereen suunnalle ja tavataan lauantaina. Kiitoksia sulle. Kyllä. Kiitti. Hei. Moi moi.